Joo. Mitäs me tänään tehdään? Mieti täs hetken aikaa. Meidän vitunmoinen... Katsakin space. Niin. Mitäs monta kuukautta me ollaan niinku kuvattu sitä? Ensi ilta. Mitä luulette, mitä me tänään tehdään? Mulla on ihan sama, muistanko mä yhtään vittu mitään. Ainakin mä pidän siitä vittu huolen, että mä pidän ihan vittu hauskaa. Hyvää iltaa teille kaikille ja tervetuloa taas tänne. Dress-videon seuraavan filmin ensi iltaan. Ja Insane Bastardsin. Eli olemmehan kuvanneet taas niin kun, viime syksynä uutta elokuvaa. Niin ja tota noin niin... Niin. Okei, jatketaanko siihen malliin, että mehän tehtiin tuossa joku aika sitten meidän ensimmäinen yhteistyöelokuva Last Stars to Venus. Joka oli hardcore skifiä lyötiin ihmisten nähtäville ja sitähän sen jälkeen tehtiin Revenge of the Earthquake, myöskin skifiä. Mun mielestä ainakin niin kuin minkä tahansa menestyvän skifin kirjoittamaton sääntö on se, että sä et koskaan tee yhtä skifielokuvaa, sä teet aina trilogian. Aina teet sen trilogian. Joten sen takia rakas käsikirjoittaja ohjaajamme Ville Lähde kirjoitti meille elokuvan nimeltä Champions of Space. Muistaakseni tämä tilanne tapahtui ravintola Palomaaren terassilla viime syksynä, loppusyksystä. Kun syksyn kylmät tuulet puhalsivat ja sitten olimme viimeisiä kertoja terassilla istumassa ja esittelin tämän idean, että hei, mitä jos kuvattaisiin Glassport avaruudessa? Tiedätkö, niin kuin tämä... Tämä aika pitkälti esittelee meidän tappelutaidot, joten... Ei mitään. Pistetään filmi pyöriin. Ei pistä, mä tuun sanoa sitä. Niin, okei. Mätsi sanoo ensin. Ja sitten meillä on yksi juttu. Ja mulla on kanssa pieni sanoa. Oliko sit vielä jotain? Eli niin kuin tavallista, niin mä olin jälleen kerran elokuvan tuottaja, mut meinattiin taas unohtaa. Joka kerta. Ja mikä tärkeintä, niin mä en ole täällä hehkuttamassa sitä, mitä mä oon tehnyt toisin kuin nää jätkät. Mä tykkään teistä. Niin mäkin tykkään. Mut mä tykkään parista muustakin ihmisestä. En mä tiedä, onko tää tekemistä tän leffan kanssa, mutta hyviä tyyppejä kuitenkin. Niin, mä haluaisin nyt mainita pari ihmistä, jotka on auttanut tän produktion tekemisessä. Ja mä pyytäisin näitä henkilöitä saapumaan tänne ihan niin kuin teidän uploadeerattavaksenne, koska kaikilla ihmisillä pitää olla se, mitä 5 minutes of fame tai 30 sekuntia tai jotain. 30 sekuntia on laitettu tässä. Mä haluaisin pyytää tänne ensinnäkin Mikko Melberin. Mattoman roolin elokuvassa Räpylämiehenä ja tästä hän saa itselleen niin kuin upea plakaatin omalle seinälle ja kiitoksia tälle sen jälkeen itse asiassa meillä oli myös naispääosa jälleen tässä elokuvassa. Kuka osaa arvata, kuka se on? Ville Lähde. Kuka tärisee? Ville Lähde! Yes. Saanko mä sen? Okei, sä saat kuuluttaa. No niin, kuuluttaa. Okei, meillä oli tässä elokuvassa naispääosa, joka ei ollut ikinä ollut elokuvassa näyttelemässä naispääosaa, joten Roni Oksanen. Kiitoksia. Ja sitten vielä yksi ihminen, joka mahdollisti meidän suuret kuvauksemme auttoisissa. Teemu, tulisitko tänne käymään?
seudulla on tänne taidekeskus, hyvä, joka pitää taidenäyttelyitä ja muuta. Ja me osaatiin mennä täysin ilmaiseksi sinne kuvailemaan joulukuussa itsenäisyyspäivän tienoilla sinne. Niin. Se oli kyllä kova setti. Se oli kyllä hyvä. Kuvauspaikkoja. Kyllä toi Teemu jotain teille maksoi. Elokuvasta, mutta siellä se oli. Ja viimeisenä mä haluaisin antaa tämmöinen special prize meidän ykkösohjaaja Ville Lähteelle. Tässä on meidän porukan oma porukana Kellanin poika. Siellä on myös taiteilijan allekirjoitus signeerauksella sitten tämä alkuperäinen teos. Oi kiitos. Ei, Mosku, kunhan muistat ilmoittaa sen sun verotuksessa. Kyllä, siis ehdottomasti näyttää verotuksen ensimmäisenä. Tämmöiset vitun kehykset ja kaikki. Kyllä, kyllä. Mä annan sulle kuitin, niin tiedät paljon sen arvon. Hei, viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. Kiitos teille kaikille ja sitten heitetään teille vähän tästä. Eli oma nimeni on se, että siellä yleisössä on vähintäänkin yksi ihminen, kenellä on joku sipsipussi tai joku todella rakentava inhottava asia. Ja se on ihan pirun noloa, kun sinä siellä yksiksesi rapistelet sitä, joten onneksi meillä on Tampereelta Oy Poppamies sponsorit kaikille käsityöntekijä ja mä oon tehnyt käsitöitä tässä lähiaikoina sanotaan nyt näin, että vaikka vaatimattomasti sanon, niin mä oon maailman suurin trash-videofani. Ja ainut. Ja mä oon tehnyt jotain trash-videolle. Ei se muista enää, mitä se on tehnyt. Keep it going. Okei. Tässä seuraavassa elokuvassa te tuutte näkemään Antti Murtosen esittämän hahmon Kyborg Manin. Ja mä oon omin pikku kätösin tehnyt siitä niinku semmosen 1:1 hahmon. Mä oon oikeesti niinku käyttänyt kaiken ajan, mitä mulla on niinku vapaa-aika, ja mä oon tehnyt tän Kyborg Manin. Rauli mua pelottaa. Tämmösen hahmon ja mä haluun luovuttaa nytten tän Villelle. No miksi tän hahmon. Ei, Antti, tuu tänne nyt. No niin, tuu Antti tänne näin. No niin, Kyborg Man ja kuten kaikki varmasti niinku tunnistaa, niin tässä on tää Kyborg Man niinku 1:1 hahmo. Yes. Ja ei se että mä oon niinku omiin pikku kätösin tehnyt tän hahmon, vaan niinku siis tässä niinku pointti on se, että kun tän kääntää toisin päin, tuolla on pieni aukko. Siis kaikki tietää perseessä on pieni reikä. Niin jätkät on tehnyt leffan omasta rahasta ja me kaikki, tai siis osa meistä, ja meikäläinen on niin auttanut jätkiä tekemään leffaa silleen, että mä oon antanut niille rahaa. Ja mä nyt symbolisesti haluan laittaa tässä 2 euroa tuonne Kyborgmanin persen reikään. Mikä on niskassa? Niin kuin näin. Se on joku City Marketin poletti, jumala. Tää Kyborgmanin perse laitetaan tuonne. Mä toivon, että se on tuolla baaritiskillä, ja mä toivon, että jokainen teistä antaa oma osansa tänne näin, että nämä jätkät pääsee oikeasti tekemään seuraavaa leffaa. Että voidaan oikeasti tekemään.
Antti peräaukko sijaitsee siis niskassa. Pyöri. Puolta helvetti.